No niin, eli tervetuloa taas tämänkertaisen videopostauksen pariin. Ja tällä kertaa me käsitellään kameroita. Ja tällä kertaa meillä on Nikonin Coolpix P1000. Ja sen verran tästä vielä, että sen takia mä olin kahden kameran välillä, eli mä olin Sonyn, oliko se joku A-sarjan kumminkin kamerani, mikä oli 1000 euroa. Pelkkä runko, mutta mun mielestä tämä on semmoinen homma, että tämän päivän avainsana on helppokäyttöisyys. Eli mulla ei ole mitään järkkäreitä vastaan ja vaihdettavia putkia, mutta mä lähdin hakemaan nyt tämmöistä kokonaisuutta, missä ei tarvitse putkia vaihtaa. Eli tässähän on kiinteä putki niin kuin P900. Eli täällä on ohjekirjat. Sitten on Nikonin remmi, en tiedä tuunko käyttämään, laturi, sen osia USB, eli tämähän on silleen tuttu laite, että mullahan on 900, P900 myös. Se on itse asiassa se, millä mä tällä hetkellä nyt kuvaan. P900 ja nyt on tonninen. Ja tässähän on sen takia mä päädyin tähän, koska tässä on paljon isompi toi zoomi. Eli zoomihan on paljon pidempi tässä tonnisessa. On vissiin 83-kertainen, mitä tuossa, tässä on 125-kertainen zoomi. Et sen takia mä päädyin tähän. Ja tässä on myös tämä vastavalosuoja rengas, mitä 900 ei ole vakiona, niin tässähän on tämä vakiona. Sitten päästään itse herkun kimppuun, eli täältä. Oi. Kyllä tää on muuten, mä voin sanoa, että tää on painava. Tää on todella painava. Ja tässä on 24-3000 milliä toi zoomi. Tää on paljon painavempi kuin 900, mutta onhan tässä hintaakin. Ja sitten tuossa on toi paikka, että pystyy laittamaan lisänäytön, niin on tossa päällä, mitä 900 ei ole. Tää on kyllä massiivisen kokoinen. Joo, mutta kaikki on muuten niinku samaa. Kaikki on muuten samaa, niin kuin noin akun paikat ja kaikki, niin tää on silleen helppo. Ja mun mielestä helppokäyttöisyys on. Paljon kun tulee kuvattua ja pitäisi nopeasti saada, niin eihän tuolla tien päällä harvemmin, niin aikaa mitään putkia alkaa siellä vaihtelemaan ja muuta. Niin. Tää oli sen takia, se oli suurin syy. Vaikka hinta on aika suolainen, mutta niinhän ne näissä kameroissa eihän näe mitään halpoja ole muutenkaan. Että. Ja tässä oli mun mielestä, tässä on vielä silleen, että tää pitää niinku ladata niinku, että kamerasta täytyy olla akku kiinni ja muuta, että tää ladataan niinku suoraan. Tää on semmonen malli, mikä ladataan niinku suoraan, että tästä täytyy olla kiinni piuha kiinni, ja tässä ei voi niinku, tässä on silleen erillistä laturia. Tästä täytyy olla kaikkea. Mä katoinkin tuolta valmiiksi jo. Mulla oli tommonen muistikortti. 128 muistikortti, niin valmiina tähän käyttöön. Mä formatoin sen tyhjäksi. Ja sitten alan katsomaan tämän kameran systeemi. Kyllä tää on huikeen kokoinen paakku. Huhhuh. Tässä on ihan kunnolliset liitännätkin. Ihan niinku, tässä on oikein, tuolla on USB ja HDMI ja kaikki. Tämä laitan tämmöisenä lataukseen ja sitten mä teen varmaan yhden videon tosta vielä, että mulla on tähän liittyvää rekvisiittaa, mitä mä teen tuohon, niin siitä tulee varmaan vielä yksi video, mutta
Musta tuntuu, että tää Nikonin remmi jää kyllä laittamatta. Mä en, tää on ehkä niin heiveröinen, että en mä laita tätä. Mulla on tähän olemassa sitten toinen remmi, minkä mä laitan tähän varmasti. Et mähän ei tota laita se. Mä laitan tähän ihan kunnon remmin sitten. Sitten tota niin kiinni, että... Mut tää on oikeesti, niin tää on sellainen... Tää on semmonen kamera, mitä mä oon niinku jo pitkään, niin vähän, mutta tää oli 1080 euroa tosiaan maksaa tää kamera. Ja tässä on nyt se, tullaan siihen helppokäyttöisyyteen, niin kuin mä äsken sanoin, että mä en tota niin, mulla on se Canonin 7D Mark 2, ja siinä on yksi teleputki ja sit normaali putki, mutta mä en tota niin, mulla tulee niin paljon semmosia hommia ja noita, että pitäisi niinku nopea saada aina kamera käyttöön. Sen takia mä pidän varmaan näitä Nikoneita mukana. Et mulla on kaksi, tuo 900 ja sitten tää tonninen tulee olemaan aina mukana. Ja näillähän mä kuvaan kaikki nämä videot nykyään. Se voi olla, että mä vainan Canonin tohon kotivideohommaan, että mä pidän nämä Nikonit mukana. Niin mä saan silleen kiinteän, että mun ei tarvi sit siirrellä, niin mä jätän sen kotikäyttöön. Ja näitä pidän sitten työssä mukana muutenkin. Tää on semmonen paakku, että mä en tiedä meneekö tää normaali kameralaukkuu tommoseen, mitä mulla on noita Love Proota, niin mä en tiedä meneekö tää sinne, mutta mun täytyy tälle alkaa miettiä nyt sitten kuljetushommaa ja muuta, että... Ja tosissaan yksi video on tulossa vielä tästä, että mun täytyy tähän tota, niin tähän... Mä kerron sitten sillä seuraavalla videolla siitä, mutta... Tää oli tämmönen video ja... Näihin kuvia tunnelmiin. Nyt on kamera muuten. Nyt voi saada...